fysiokoulussa Lahdessa ja opiskelin urheiluhierojaksi. Samalla kurssilla oli myös ystäväni, joka oli töissä täällä Bilfingerillä. Ja hän kertoi, että se on mielenkiintoinen yritys ja että minunkin kannattaisi ottaa siihen yhteyttä. No, mä olen aina ollut kiinnostunut taloushallinnosta. Olen luonteeltaan tarkka ja järjestelmällinen ja pidän numeroista. Ja kirjanpitäjiä tarvitaan aina, että oli sitten lama tai nousukausi. Otin yhteyttä Bilfingeriin ja pääsin haastatteluun ja minulle tarjottiin aluksi määräaikainen työsuhde. Sen aikana huomattiin, että kemiat toimii puoliin ja toisiin ja Bilfinger päätti sitten tarjota oppisopimuskoulutusta. Eli opiskelin siis työn ohella merkonomiksi. Mielestäni Bilfinger on yrityksenä kansainvälinen ja joustava. Työyhteisö on toimiva ja työ on mielekästä. Olen aikaisemmin työskennellyt ravintola-alalla ja lisäksi teen nyt osa-aikaisesti urheiluhierojan töitä. Päätehtäväni ovat maksuaineistojen laadinta sekä ostoreskontran hoito. Eli käsittelen sisäisten laskujen lisäksi myös alihankkijoiden ja toimittajien laskuja. Ja lisäksi hoidan erilaisia kirjauksia ja tilien täsmäytyksiä. Työssä vaikeinta on aikatauluttaminen, sillä usein töihin menee odotettua kauemmin aikaa. Ja mukavinta on työ kokonaisuudessaan ja itsensä haastaminen. Ja tietysti mahtavat työkaverit, että töihin on aina ilo tulla. Tiedän, että olen oikealla alalla ja olen oppinut tuntemaan itseni paremmin. Tai uskallan ja osaan tuoda itseni enemmän esille ja olla rohkeampi.